Tervehdys hyvät katsojat, tämä Filminurkka on kesän viimeinen ennen lomia, joten nyt on luvassa mielenkiintoisia juttuja. Käymme Tampereella katsomassa, miten edistyy 70 on vain numero, jonka on käsikirjoittanut ja ohjannut Johanna Vuoksenmaa. Hänelle Lauri esittää pääosaa tässä elokuvassa. Katsomme myös, millaista on käydä elokuvissa omalla autolla Porvoossa. Järjestettiin siis 9.6. leffanäytös, jossa elokuva katsotaan autossa ja kyseessä on Screen in Town-konsepti. Vilkaisemme myös ensi-ilta elokuvia, eli heinäkuussa ilmestyviä elokuvia, joilla nyt aloitetaan tämänkertainen Filminurkka-ohjelma. Minä olen Johannes. Synnyin Neuvostoviroon. Neuvostoliitos synnyttäätäkseen vaikkuses. Ja nautin ihan Leninalta. Olitkin siellä täysin juoksissa. Äitini oli Inkerin suomalainen ja isäni, no. Да пишите хоть мудак, мне без разницы. Nurinkurinen tarkkisten perhe natisee liitoksistaan ja Neuvostoliitto murenee taustalla. Perheen poika Johannes on aikuistumisen kynnyksellä, mutta voimakastahtoisen isoäidin ja lännessä töissä käyvän äidin välissä on vaikea kasvattaa yhtä aikaa kunnon neuvostokansalaista ja itsenäiseksi miehen aluksi. Onnen Johannes löytää roihuavasta ensirakkaudessa ja äidin mukana Suomesta Neuvostoviron kantautuvista leluista ja makeisista. Lapsuuteni oli täynnä asioita, joista ei puhuttu. Tukkani meneti Neuvostoliitolle ja äitini lännen työmarkkinoille. Mie tuli takas. Onneksi tapasin Veeran ja elämäni säteili taas. Jaga Vasimi, я не разрешаю трусам играть с моей сестрой. Неудивительно, что тебя здесь и колотят. Сеньки фазана, никто. Сколько нужно будет заплатить, чтобы мой сын смог поехать со мной в Финляндию? Я думаю, что мы это устроим. Viro itsenäistyi ja minä rakastuin. Katsaa, kun se Karbatsava lasko aina sitä samaa vanha virttä. Lämpimän nostalginen ja tunnettujen neuvostoiskelmien sävyttämä näkemiin Neuvostoliitto kuvaa humoristisesti inkerisuomalaisen perheen arkea suurvallan, murroksen ja yhteiskunnallisen myrskyn silmässä. Salaisen uraani jalostumakaupunkiin sekä 80- ja 90-luvun taiteen Tallinnan sijoittuva lennokas draamakomedia avaa ikkuna naapurimaamme poikkeuksellisia vuosiin idän ja lännen välissä. Elokuva perustuu inkerisuomalaisen ohjaaja Lauri Rantlan omiin lapsuuden kokemuksiin. Näkemiin Neuvostoliitto. Mitä ne teistä on venäläiset? Me olemme inkeriläiset ja tätä on Karstjen. Me olemme rahvusvahelinen taksateen. Hyvin mielenkiintoinen ja erilainen leffa on kyseessä. Minulla ei ole kokemusta Neuvostoliitosta, mutta heillä, joilla on, voivat miettiä, kuinka osuva kuvaus tämä leffa oli. Elokuva on ollut kovin pitkä, ei ollut siis pitkä, ja se on erilainen elokuvakokemus. Alku näytti lupaavalta, mutta jotenkin leffa ei pääse käyntiin ja se ikään kuin polkee paikoillaan, vähän niin kuin tuon ajan Neuvostoliittokin. Anna näkemiin Neuvostoliitto-leffalle 2 tähteä. السلام عليكم. سعيدة جدا بحضوركم الليلة. طبعا أغلبكم يعرفوني زين وتعرفون سبب وجودي هنا. أنا بمساعدتكم أتمنى أني أدخل المجلس البلدي. Mariam pitää työstään pienessä sairaalassa Saudi-Arabian maaseudulla, vaikka osa miespotilasta kieltäytyykin hänen hoidostaan. Kun kutsu tulee kansainväliseen lääkärikonferenssiin, tuntee hän vihdoin itsensä arvostetuksi. Ilo muuttuu nopeasti pettymykseksi, kun viranomaiset vaativat häneltä isän suostumusta matkaan liian lyhyellä varoitusajalla. Pettynyt Mariam päättää ottaa asiat omiin käsinsä ja ilmoittautuu ehdokkaaksi tuleviin kunnallisvaaleihin haastakseen patriarkaaliset perinteet. دكتورة ونفهم التحديات اللي تواجهكم لكن إلى الآن ما في أي مبرر طارئ إن نخصص ميزانية تمويل المشروع جيب لي دكتور رجال لا تغابني في عيوني أبو الريوم مش بسوي سمع دحمي
Ohjaaja Haifa Al-Mansour on Saudi-Arabian ensimmäinen naisohjaaja ja hänen esikoiselokuvansa Vihreä polkupyörä, ensimmäinen Saudi-Arabiassa kuvattu elokuva. Se oli samalla hänen kansainvälinen läpimurtonsa voittaen palkintoa muun muassa Venetsiassa. Meriam nähtiin Venetsian ja Toronton elokuvajuhlien ohjelmistossa syksyllä 2019. حتى ولا فخر الدنيا الى حقوقنا ما بيسمع ترى مقطعك انتشر في الواتس والكل قام يتداوله طبعا في كثير من المواضيع يعني وانت كامراه اكيد انها تثير اهتمامك صحيح انا طبيبه و مثل وضع الحدائق ملاعب للاطفال Maryam on hyvin mielenkiintoinen vierailu Saudeihin, jossa yhteiskunta on hyvinkin erilainen verrattuna meihin muihin. Voi tuntua uskomattomalta erilaiset rajoitukset, joita naisilla on. Elokuva oli hyvin tehty ja sitä jaksoi katsoa hyvin ja se pisti miettimään sitä, kuinka vapaassa maassa saammekaan asua. Suosittelen katsomaan tätä leffaa, sillä se saattaa avata silmät sille tosiasialle, että maailmassa ei todellakaan ole tasa-arvoa. Jotain ihmisryhmiä aina sorretaan. Annan Maryam elokuvalle 3 tähteä. You know what a courtesy tap is, young man? Sounds like this. It's light. It's friendly. Sure, that's what your mom meant to do. No, it's not. Mom! Having a kind of a hard time lately. I'm sorry. Accept my apology? Just ignore him. If you could just do the same, we could press reset. I don't have anything to apologize for. Can you go, please? Oscar-voittaja Russell Crowe tähdittämä psykologinen thrilleri kiihdyttää suoraan päin kaikkien liikenteessä joskus kohtaamaa tunnetta rattiraivoa ja näyttää samalla, mihin täysin pitelemätön liikenneraivo voi äärimmilleen johtaa. Ma'am, are you okay? I'm pretty sure the guy in that truck's following me. He's road raging. Why don't you just chill, man? Go your own way. Rachel, jota esittää Karen Pistorius, on myöhässä sovitusta aikataulusta ja kohtaa sattumalta ajomatkallaan hänen eteensä liikennevaloihin pysähtyneen kuskin, jota esittää Russell Crowe. Pahaavistamaton kohtaaminen muuttuu pian Rachelin pahimmaksi painajaiseksi. Mies päättää antaa Rachelille opetuksen ja Rachel ymmärtää, että hänen lähestensä henki on vaarassa. Alkaa hengästyttävä ajojahti, jossa ei ole aikaa jarruttaa. Man stole my phone. Andy? I'm sitting here. I'm waiting for you. Whose phone is this? I'm across from your friend. Hey, listen to me. He's not a friend, okay? He's a psycho who came after me today. What do you want? I need you to learn what a bad day really is. I need you to learn how to say you're sorry. And you're gonna learn. Through violence and retribution. Eiköhän oteta rauhallisesti siellä liikenteessä, ettei kenenkään tarvitsisi raivota. Porvoossa nähtiin elokuvia suoraan autosta katsottuna. Mistä on kysymys? Gorego Go Oy aloitti yhteistyössä urheiluseurojen ja tapahtumajärjestäjien kanssa Drive-in-kiertuen. Aikuisille on luvassa Porvoossa Lad Lyn erikoisohjaus uuden ajan Les Mirabalabs, joka perustuu Kurjat-klassikkoon. Elokuva voitti Cannesin elokuvajuhliin pääpalkintojen arvostetun Jury Prize-palkinnon ja oli Oscar-ehdokkaana parhaan kansainvälisen elokuvan kategoriassa. Käydään katsomassa paikan päällä, miltä siellä Porvoossa oikein näytti.
Ollaan täällä Porvoossa ja täällä on, niin kuin kuvasta näkyy, niin tämmönen kenttä, johon on rakennettu tommonen pieni elokuvateatteri tai skriini. Ja se skriinin vieressä on tommonen myyntikoju, mistä saa ostaa leffasnäkiä. Hinta on 30 per auto ja saa katsoa sitten niin monta kuin sen autoon mahtuu, niin näitä leffoja. Mennäänpä kysymään vähän tarkemmin omistajalta, että mistä tää saa alkunsa ja mitä tää oikein on. Täällä Porvoossa nyt ja tää on tämmönen autoteatteri, niin kerrotko vähän, mistä tää sai idean? Tää sai idean oikeastaan siitä, kun tapahtumia ei oo. Ja sitten 1.6. sain ruveta pienessä mittakaavassa järjestämään ja sitten turvallisesti kuitenkin turvaetäisyydet noudattaen, niin pystyis tekee jotain hauskaa. Niin sitten meidän kumppanin Koregon kanssa niin mietittiin, että jos ruvettais pitää tämmöstä Raivin kiertuetta ja nyt sitten kierretään ja oltiin Helsingissä ja Kotkassa ja nyt seuraavaksi lähdetään sitten Lahteen ja Espooseen sen viikonloppuun. Ja ruokaa saa tilata kanssa? Ruokaa saa tilata joo, tämmöistä kaikkea pikku leffasnäksiä, pökkämätsä. Mutta tää on hauskaa. Ja sitten tässä tulee vielä saada vähän uimaseuralle niin tuottoja ja niin hyvää tekevä tarkoitus tässä loppujaksi. Mennään lopuksi Tampereelle katsomaan, miltä näyttää 70 on vain numero elokuvan kuvauksissa. Taustalla on kuvaukset käynnissä, siellä on kuvausryhmä tekee uutta settiä uuteen paikkaan. Käydäänpä tarkemmin kysymässä ja katsomassa, keitä täällä oikein on. Me ollaan tekemässä täällä Tampereen Ylöjärvellä Johanna Vuoksenmaan draamakomediaa 70 on vain numero. Johanna on sen käsikirjoittanut ja ohjaa. Ja minkä takia juuri täällä Tampereen lähistöllä ollaan? Tarina on jo lähtökohtaisesti sijoitettu Tampereelle ja Johannahan on tamperelainen itsekin. Että on ollut ilo tulla tekemään hänen kotikonnuilleen elokuvaa. Ja me ollaan löydetty täältä niin kuin lähistöltä suurin osa Tampereelta ja sitten tämä sattuu olemaan Ylöjärvellä ja on ollut jotakin tuolla vähän Lempäälän puolella ja muualla, mutta pääosin täällä Tampereella ollaan kuvattu. No, olet tämän elokuvan yksi tuottajista, näinkö ymmärsin oikein? Kyllä, Riina Hyytiä ja minä eli Niina Laurio tuotetaan tämä elokuva. Idea on muhinut Johannalla jo pitkään. Ja tehdä niin kuin elokuva naisista ja nimenomaan vähän vanhemmista naisista. Tämä idea oli jo silloin ennen kuin näitä eri-ikäisiä naisten tarinoita, eri-ikäisten naisten tarinoita edes oli tulossa. Nythän niitä on tehty ja ollaan saatu ilolla nähdä. Ja me haluttiin myös tuoda niin kuin, vähän laajentaa sitä kuvaa siitä, mikä yleensä on naisille aika kapea rooli varattu elokuviin, niin laajentaa sitä ja kertoa semmoinen ihmistarina, että hei, me ollaan ihmisiä, minkä ikäisiä ikinä me ollaan, niin me rakastetaan, me vihataan, me surraan, me iloitaan, ettei jäätäisi liian kapeeseen ikäikkunaan kiinni. Ja toki tässä elokuvassa on tärkeät teemat, jotka Johannalle oli. Se on niin kuin rakastamisen eri muodot, että ei ole pelkästään parisuhderakkautta, on ystävyysrakkautta, on lapsen ja vanhemman välistä rakkautta ja tässä tapauksessa lisäksi myös artistin ja yleisön välistä rakkautta. Se on totta. Näet on erilaisia rakkauslajeja. Mäkin olen lukenut niistä. Kyllä. Kerro hieman, miten päädyit tähän projektiin? Täällä on pitkä historia. Tämä on ollut pitkään vireillä tämä projekti. Mulla on ollut tämä ajatus tämmöisestä aikuiselämän kipupiste-trilogiasta, jonka ensimmäinen osa oli 21 tapaa pilata avioliitto, ja sitten jossa
niin kuin tämmöistä pariutumisen ja perheen perustamisen kriisiä pohdittiin, ja sitten, sitten oli Viikossa aikuiseksi, jossa elämän tarkoitusta etsittiin, ja sitten nyt on tämä 70 on vain numero, jossa mä niin kuin haluan tutkailla niin kuin sitä, kun ihminen joutuu kohtaamaan oma ikääntymisensä. Ja tämä niin kuin teema on ollut olemassa jo pitkään, mutta sitten on ollut kaikenlaisia noita TV-sarjaprojekteja ja kaikki, jotka on niin kuin tunkeneet tähän väliin, mutta nyt sitten oli tämän aika. Iskelmätähti, Seija Kuula nimeltään, erittäin tunnettu Suomessa, kuuluu tämmöiseen tähtikaartiin, pitää itseään jumalattarena. Ja se mikä tässä on niinku mielenkiintoista on se, että tässä elokuvassa näytetään se, että sä et tuo sun yksityiselämää sinne lavalle, vaikka sulla yksityiselämässä tapahtuu mitä tahansa, toisaalta se on ihan sama kuin et mulla ei ollut mitenkään vaikea niin kun sukeltaa tämän Seijan rooliin, jos ajattelee, että näyttelijän työ on myös samanlaista. Joskin mä sanoisin, että ehkä enemmän verrattuna näyttelijään ja iskelmälaulajaan, niin iskelmälaulajilla on enemmän sellaisia ulkonäköpaineita kuin näyttelijällä. Että niiden pitäisi aina näyttää hyvältä siellä lavalla ja aina olla laitettuina. Eikö se ole vähän niinkin, että näyttelijä uskaltaa näyttää myös huonolta? Kyllä. Että se kyllä ei, näytän tässäkin niin huonolta. Aivan, eli sehän on meille monelle tavalliselle pulliaiselle. Mm. Aina pitää olla tukka hyvin niin ja kaikki on, hyvin. Niin. Että no se on tietysti tämä nykyinen vallitseva kulttuuri, että aina pitäisi niin kuin näyttää hyvältä. Ja musta se on hienoa, että tässä näytetään niin, kuin niin monta puolta tästä Seijasta. Onko kaikki ei ole sitä, mikä näkyy ulospäin. No miten päädyit tähän pääosan näyttelijään? Hänhän vaikuttaa aika luontevalta valinnalta, mutta oliko siihen joku syy tai tunsitko hänet entuudestaan? No siis Hannele Laurin kanssa on tehnyt just 21 tapaa pilata avioliitossa. Hänellä oli siinä niinku semmoinen keskisuuri rooli ja ihastuin niinku hänen siihen tavallaan monipuolisuuteensa siinä. Ja sitten mulle tuli semmoinen olo, että Hannele Laurin repertuaarista on käytetty ennen kaikkea leffan puolella aika vähän, että teatterissa hän on saanut tehdä monenlaisia rooleja, mutta TV:ssä ja elokuvissa on hyvin aina vähän samankaltaisia hahmoja tehnyt. Niin sitten kun mä tämä käsikirjoitus koki monenlaisia vaiheita, mutta se lähtöajatus oli semmoinen, että on niin kuin, että mitä tapahtuisi henkilölle, että jos Peppi Pitkätossu ikääntyisi, että on henkilö, jolla on joku supervoima ja mitä ikä tekee sille. Ja sitten erilaisten kuperkeikkojen kautta päädyin siis siihen, että mä haluan käsitellä niin kuin tämmöistä esiintyvän naisartistin ikääntymistä. Ja siinä vaiheessa, kun sitten mä tämän, oltiin käsiksessä tässä vaiheessa, että Seija Kuula syntyi, niin ei mulla oikeastaan ollut muita näyttelijävaihtoehtoja, että sen roolin mä sitten kyllä kirjoitin ihan Hannele Laurille ja toivoin, että saatais homma onnistumaan. No tänään kuvataan muun muassa tuossa rantasaunalla sitten Illemmalla parisuhdepohdintaa.
tämä talo edustaa ja tämä paikka päähenkilömme omaa kotia. Ja tänne hän sitten, hän on ollut tässä elokuvan alkuvaiheessa, hän on ollut yksin eläjä, mutta ihmeelliset sattumukset tuottaa tänne sitten vierailijoita, lapsuuden ystävää ja miesystävää. Ja nämä tulee tänään tänne vierailulle ja on draamaa luvassa, kun välejä selvitellään. Elokuva tulee ensi iltaan tammikuun ihan alussa, vuonna 2021, eli ensi vuoden alussa. Mä en tiedä, mitä tässä uskaltaisi sanoa, mutta on siis poikaystävähahmo, eli Hanne Laurin esittämä Seija Kuulan kanssa tulee tälle Laurille suhde, ja enempää mä en uskalla siitä paljastaakaan vielä. Tän jälkeen siis mulla on 2 kuvauspäivää, no ensi viikolla, niin alkaa olla loppu. Mikäs tässä nyt, kun on ollut aika hyvät kelit tehdä, joskin sit tietenkin me ollaan tehty just niin lämpimimpinä päivinä niin sisällä, niin ei ole päässyt oikein siihen nauttimaan. Mutta tänään mä joudun järveen, että se on ihan hyvä, että on tämmöisiä kelejä. Mä en ole valitettavasti nähnyt teräsleidejä, mutta mun mielestä se, että aihe jotenkin, että ruvetaan kumoamaan näitä vanhoja käsittämättömiä myyttejä, että vanhemmat ihmiset ei saisi tuntea intohimoa, ei saisi tuntea rakkautta, eikä saisi olla niin kuin suhteita, niin siis se on niin kuin, siitähän se osittain puhuu. Niin että tavallaan jos pääsee niitä kumoamaan, niin se on aina hyvä asia. Onko tässä sun mielestä semmoinen syvällisempi sanoma vai onko tämä vaan... On, tässä on mun mielestä paljon. Tämä on tietyllä tavalla myös kasvutarina tälle Seijalle. Ja mun mielestä tämä menee niin kuin, että tämä ei ole pelkästään niin kuin mun ikäisille tämä elokuva, tämä on niin kuin myös nuorisolle. Meillä on tässä Lauri Tähkä, Paula Vesala, Erin, että tässä on niin kuin, se, joka yleensä nyt on kiinnostunut iskelmästä. Ja suomalaiset on. Ja suomalaiset on. Niin tämä on, mutta mä oon sanonut, että, ja ollaan sanonut, että tämä on kunnianosoitus naisiskelmälaulajille. Niin kuin minimoidaan kaikki semmoinen, missä on paljon ihmisiä sisätiloissa samaan aikaan. Että ollaan porrastettu, miten työryhmä siellä työskentelee. Ja aina kun ollaan sisätiloissa, niin käytetään maskeja ja pyritään suojaamaan pärske- ja tämmöiseltä roisketartunnalta. Ja pestään käsiä ja desinfioidaan ja muuta. Et meidän on pitänyt tuoda tänne kuvauksiin paljon lisää tämmöistä erilaista tarpeistoa, joka liittyy hygienisyyteen ja turvallisuuteen. Onko se lisännyt sitten elokuvan budjettia? Kyllä, kustannuksia on tullut tästä lisää, että se on selvä. Mutta siinä vaiheessa se ei ole mikään semmoinen valinta, vaan se on tehtävä. Kerro, miten on tämä kuvaukset mennyt? Onko tullut vastoinkäymisiä vai onko kaikki sujunut kuin vettä vaan? No tietysti. Tuossa oli toi tommonen yksi iso kollektiivinen vastoinkäyminen, tämä korona tuossa välissä. Mutta sitten taas toisaalta meillä oli senkin suhteen ihan sairaan hyvä munkki, että me saatiin tehtyä semmoiset kaikki ikäihmisten joukkokohtaukset ja semmoiset kohtaukset, missä oli oikeasti vanhoja näyttelijöitä, niin jo silloin talvijaksolla ihan vaan sattumalta, että ne oli sellaisia, että niitä olisi voitu tehdä myös tässä kesäjaksolla. Ja meillä pikkusen lykkääntyi kuvausten alku, mutta sitten taas toisaalta ei tarvinnut käsikirjoitukseen tehdä mitään muutoksia, että me on nyt niin kuin saatu, että se vastoinkäyminen ikään kuin se oli tuossa tyrkyllä, mutta se ei hirveästi meitä ahistanut. Että totta kai täällä on aina ollaan interiöreissä kasvosuojat naamalla ja mä vaan ihailen ryhmää, miten ne on jaksanut sen. Mutta kyllä on mennyt kaikki, ei voi mitään puuta lähistöllä koputtaa, mutta niin kuin on mennyt asiat, no ei nyt kuin vettä vaan, mutta kuin aurinkoa vaan. Antanut, että on päässyt taas Vuoksemaan Johannan kanssa tekemään, minkä kanssa tekemisestä nautin tosi paljon. Ja sitten Hannan kanssa, Laurin Hannelle, niin ei ole koskaan aikaisemmin tehty töitä yhdessä, niin nyt päästiin sekin tekemään. Joo, ensi viikolla, nyt kun loppuu nää, niin sitten mulla on parisen viikkoa ihan lomaa, vaikka tämä kevät nyt on ollutkin enemmän vähemmän lomaa, mutta muutama viikko mökin. Kiitos taas kaikille katsojille. Tämä oli kesän viimeinen Filminurkka ja heinäkuussa saamme nähdä uusintoja aikaisemmista Filminurkka-ohjelmista. Nähdään taas elokuussa. Moi moi!